Hyvää huomenta. Nyt on vielä Aleksilla vähän uniset silmät, mutta joo, me saavuttiin just tänne rautatieasemalle. Vielä on hetki aikaa ennen kuin juna lähtee, niin kerätään ostaa tosta vielä jotkut vedet tai juomat mukaan tonne junaan. Ja sitten ei muuta kuin menoksi. No niin, nyt ollaan saavuttu Shenzhen Bay eli Shenzhenin pohjoiselle rautatieasemalle. Heillä on täällä vissiin 4 näitä. Tää on ihan jättikokoinen. Tää on vaan tää yksi alue tässä, mistä me saatuttiin tulemaan, mutta on kyllä valtava kokosi. Siinä mielessä tultiin hyvän aikaan. Et nyt alkaa 3 päivän pyhä täällä, eli ihmisillä on vapaata. Me lähdettiin niin aikaisin aamusta, että juna oli lähes tyhjillään tuolta tänne päin. Mut nyt tässä Shenzhenissä, kun katsoo ihmiset lähdössä tästä jonnekin lomailemaan, niin joka paikka aivan tukossa. Onneksi me tultiin sen verran ajoissa. No niin, nyt saavuttiin Shenzhenin asuntoon. Oli tossa pikkasen sadetta. Joutui vähän kävellä tänne ja sitten meillä oli vain yksi sateenvarjo. Vähän kastui, mutta en pahasti. Onneksi toi on tommonen trooppinen sade, niin suht lämmin ja kuivukin jotenkin yllättävän nopeasti. Paita ja sukat ja kengät. Ja Alex tykkää täällä katella autoja ja busseja. Nyt kävi silleen, että meillä on aika paljon hommia, mitä pitäisi täällä tehdä. Jen lähti hakemaan jotain käännösdokumentteja. Ja mun pitäisi nappaa tosta Alexia ja lähteä sitten taksilla tonne paikalliseen Trafiin. Ja ongelmaa. No, mä oon kerran siellä käynyt viime vuonna aiemmin ja siellä he ei puhu englantia ja mä en puhu kiinaa, että saa nähdä mitä se hoituu sit siellä ja pakko, no tänään se menee aikaisin kiinni ja 3 seuraavaa päivää on sitten pyhäpäiviä, niin mikään tommonen virasto ei ole auki ja meidän pitäisi saada nyt hoidettua näitä hommia tänään valmiiksi sitten ensi viikkoa varten, kun taas pyhien jälkeen hommat on pyörimässä, mutta joo, saa nähdä miten ensinnäkään päästään sinne perille ja miten siellä sitten hommat hoituu. Jen kyllä tulee sinne myöhemmin, mutta mä menen nyt etukäteen sinne jo jonottamaan ennen kuin se menee kiinni. Katsotaan miten homma hoituu. Okei, nyt tulikin jo muutoksia suunnitelmiin, eli nyt odotellaan tässä rakennuksen edessä Alexin kanssa. Joku moottoripyörä lähetti tuo mulle jotain dokumentteja, mitä Jen ei kerennyt nyt hakemaan ennen kuin menee kiinni. Niin odotellaan nyt sitten tässä niitä ja sitten ehkä mennään sinne paikalliseen Trafiin. Joo, vihdoin saatiin homma hoidettua. Nyt on taas kiinalainen ajokortti seuraavaksi 3 kuukaudeksi. Otettiin sen kunniaksi tämmönen vähän kuin parempi auto alle kuskilla. Tänne kuuluu ilmaiset vedet matkustajille ja on mukavaa screenia ja kattolukkua ja kaikkea. Mutta vihdoin saatiin nyt hoidettua se tosiaan, että nyt on sitten taas ajokortti, millä sitten myöhemmin tässä ajellaan. Käytiin vähän tuossa lähiostarilla shoppailemassa. Tänään on itse asiassa meidän 2-vuotis hääpäivä.
oli sen verran hektinen päivä, että ei kerretty sitä kyllä millään tavalla juhlimaan. Katsotaan sitten vähän tossa, ehkä joku muu päivä. Cheers, kippis. Hääpäivä kunniaksi otettiin ananaskaljat. Hyvää huomenta. Vaihdetaan tässä just asunnolta hotelliin. Tultiin todella mukavalle alueelle Shenzhenissä. Tässä roudaan paria matkalaukkua samalla. Joo, on kyllä kuuma ja hyvä aurinkoinen sää, vaikka tuolla muutama pilvi taustalla näkyykin. Mutta joo, tuli tosta säästä mieleen, että yleensä kun näkee Suomen tai ylipäätänsä länsimaiden uutisissa jotain juttua Kiinasta, niin se on aina semmonen sumune ja saasteinen. Mutta se on jännä juttu, että kertaakaan yhdelläkään Kiinan reissulla, mä en ole varmaan yhtenäkään päivänä nähnyt semmoista Kiinaa. Semmoista Kiinaa, mitä mediassa näkyy. En tiedä mistä johtuu. Ehkä se on joku pelko. Omasta mielestä tuntuu, että Kiina on kuitenkin jo monella sektorilla länsimaita niin paljon edellä ja isona maana, niin ehkä se aiheuttaa pelkoa. En tiedä. Mutta en ole tosiaan ikinä nähnyt sellaista livenä, mitä aina näkyy sitten uutiskuvissa ja videopätkissä. Että onkohan nekään sitten, en tiedä mistä ne on otettu. Tai sitten ne on jostain tietyltä alueelta, mutta mä oon kuitenkin aika monessa Kiina isossa kaupungissa käynyt. Ihan eri puolilla Kiinaa. Ja jos ei se näytä tältä, niin kuin tuolla taustalla nyt, niin sit sataa vaan vettä. Mut semmosia niinku sumuja, saasteongelmia, niin varmasti isossa maassa on kaikenlaista, mutta ei vaan omaa silmää koskaan satu. En tiedä mistä johtuu. Eli meidän hotellin ikkunasta näkyy Great Wall esikoulu, jossa Jen on ollut aikoinaan työskentelemässä. Aika hauska. Joo, tilattiin vähän taas hedelmiä pari säkillistä. Viime vuonna taisin jossain Kiinan videossa puhua kiinalaista sähköautovalmistajan Niosta, että heillä on tää systeemi, että ei tarvii ostaa autoon akkuja. Akut on sähköauton kallein osa ylivoimaisesti. Ja heillä on siis tosiaan tää vaihtoehto, että niitä voi liisata ja sitten käydä vaihdatuttamassa näissä akunvaihtopisteissä. Ja siellä se vaihto kestää 2-3 minuuttia. Ja tässä hotellin edessä tosiaan sattuu olemaan yksi tommonen akun swappauspiste. Mun tämän päivän lounas kantonilaista possua parilla kananmunalla. Aurinko rupeaa pikkuhiljaa laskemaan, joten me poistuttiin hotellihuoneesta ja lähdettiin ulos. Suuntana meillä on Shenzhenin keskuspuisto. Se on aika iso puisto, joten emme todennäköisesti pyöritä kuin ihan pienellä alueella siinä, mutta se on tossa aika lähellä. Ja siellä sitten Alex saa sitten vähän vapaammin juoksennella ja leikkiä, niin ei tarvii niin katsoa koko ajan. Kun tässä ei kadulla, tässä kävelytielläkin, niin tässä menee kuitenkin koko ajan noita, mitä noi on, elektronisia skoottereita ja sähköskoottereita siis ja polkupyöriä ja moottoripyöriä ja muita, ja sitten on autotie johonkin. Sinnekin se nyt saattaa yhtä kivaa hypätä, jos ei yhtään pidä kiinni, ja kun se ei halua, että pidetään kiinni, haluaa itsenäisesti nyt temmeltään, niin mennään sitten käymään tuolla keskuspuistossa, ja nyt kun aurinkokin tosiaan rupeaa laskemaan, niin ei ole sitten enää niin älyttömän kuuma. Et nyt on enää 32 astetta näyttää, niin se on ihan mukava keli sitten. We'll be right back.
Tuolla on Ping An Torni, se on kiinalainen vakuutusyhtiö. En tiedä näkyykö kameralla, vähän huonosti, mutta tuossa lentää pari lepakkoa. Paljalsilmäinen näkyy tosi hyvin. Tämmöisessä tunnelissa eka asia, minkä huomaa, niin täällä ei ole minkäänlaisia graffiteja. Jos taas jossain Suomessa vaikka, niin tämähän on sitten herretty ihan täyteen jotain turhanpäiväistä sontaa. Nyt täällä on hienon näköiset maalaukset seinillä, eikä niitä kukaan tule tänne töhertämään. Ja täällä on tämmönen ulkokuntosali. Joo, hypättiinkin taksiin. Oli sen verran pimeätä jo tuolla, että lähti nyt toiseen puistoon.